Minä olen Vesa. Minä olen Simo. Me ollaan Dead and Ironi ja sinä katsot vanhan heviäjän turinoita. Älä katso muita turinoita. No niin, tervetuloa vanhan heviäjän haastattelun pisteelle taas. Elikkä nyt ollaan Imatralla Dead and Ironin treenikämpällä ja mulla on mukana, esitelkää sitten. Simo Jokela. Ja Vesa Wienberg, laulu, Kitara. Joo, biisi. biisi. Pakko mainostaa. Niin. Sain tässä viime viikolla kutsun tulla katsomaan heidän treenikämppä keikkaa, niin mikäs teillä nyt on meininki? Ehkä tässä sisään ajetaan vähän, kokeillaan miten uudet biisit lähtee rullaamaan ja tähän aikaan kosketus tällä kokoonpanolla. Niin, siis, live-homma. joo, Niin. siis se voisi sanoa, että vuosi on tehty kyllä ihan helvetisti hommia. Että ukot kutsu vuosi sitten mukaan ja oli kiva päästä taas pitkästä aikaa niin louhiin tällaista musaa. Mutta vuosi on tehty kyllä hommia ihan älyttömästi. Ja Simo on tehnyt ihan helvetin hyviä biisejä ja oli jotenkin tosi kiva lähteä mukaan. Mutta sitten kun korona on ollut, mikä on, niin todettiin, että nämä on jotenkin kiva päässä koeponnistaa. Kyllä. Hyvin pienelle käsivalikoidulle yleisölle ja se on niinku tässä ideana. Niin joo. Elikkä nyt sitten ihan, teillä on täysin oma uutta matskusetti, kyllä. No se vissi yksi vanha. Yksi vanha siellä on mitä ukot on soittanut. Bändihän on vanha. Oo, 2010 aloiteltu. Just. Tässä on muutama otteeseen kokoonpanot vaihtunut, mutta nyt on timanttiin kehissä. Näin on. Älä lupaile vielä. Kyllä. No se, että kun uutta matskua on tietysti tullut, niin mitäs toi fyysinen tai digitaalijulkaisu? Nauhoitushommia. No sehän on tässä vähän niinku työn alla. Me ollaan esidemoiteltu niitä, tuotettu. Itse nauhoitellut kotona ja Vesa on nauhoitellut kotona lauluja ja Joo. palloteltu ideoita. Ja Joo. Mut siis niinku se on niinku sanottava, että biisin määrä, lukumäärä on sellainen, että siellä on niinku albumillinen ja on. heittämällä. Nyt tietysti vaan meitä koen, että biisit on niin hyviä, että ne pitää myös äänittää niinku todella hyvin, että se tavallaan tulee musiikin luonne esille. Mut enemmän minua huolestuttaisi, jos olisi heti mahis niin mennä äänittää levyllinen musaa ja olisi paskoi biisejä, kun tämä tilanne, että nyt on tavallaan voidaan rauhassa katsoa, että miten ne biisit toimii. Ja tääkin on tärkeä juttu sen takia, että sä näet biiseistä oikeastaan, että sä treeneissä vielä näe, miten se toimii. Niin. Heti yleisön reaktiot kertoo aina niin kuin ihan älyttömän paljon, miten niin kuin biisi toimii. Kyllä. siellä saattaa tulla nyt yllätyksiä. Niin, just Ukko oli sanonut, että me tiedetään itse, että mitkä saattaa toimia, mutta pitää varautua siihen, että niinku, siis, Niin, koska yleisöllähän tätä niinku niin, tehdään. ja sitten se voi olla, että se mikä ajattelee, Niin, että itse, että tämä on helvetin hyvin toimii yleisölle, mutta sitten se onkin joku toinen Niin, biisi, just mikä näin. lähtee Joo, ihan niin, niinku Kyllä. Just näin. lapasesta tavallaan Joo. yleisöllekin. Kyllä. Joo. Ja sitten vielä se, että toi musatyyli, niin mä itse jotenkin tykästyin heti alussa siihen, että ei ollut mitään, niin kuin, tiedätkö, alagenre-metallia. Että ei ollut, niin kuin, että se lokero, niin kuin, mihin mun mielestä niin kuin meni tosi puhtaasti, niin oli semmoinen niin kuin klassinen heavy metal tai jopa sellainen new wave of British heavy metal. Joo. Tavallaan, niin kuin, että se oli jotenkin, mulla tuli heti, että ai jumalauta, että kun mä miettii, että niin kuin bändejä mitä on, että mitkä bändit louhii sellaista niin sanottua perusheviä. Mä olin silleen, että no onhan niitä nyt oltava. Sitten mä olin niin kuin, että no vittu, ei mun niin tule yhtään niin kuin mieleen. No just tuossa äsken vailin tänne päin, niin kun tiesin, että on niinku tyyli tuollainen Joo. perus heavy tavallaan ja tällainen new wave, niin sit mä aloin kanssa miettiä, että ei nyt tänä päivänä hirveästi ole sellaisia ihan niin sanottuja perus heavy bändejä, jotka laulaa sit niinku tavallaan niinku laulu on niin sanotusti puhdasta laulua, Joo. että se ei ole sitä örinää murinaa, Niin, mikä nyt tietysti itsellä ainakin niinku tänä päivänä uppaa hyvin, mutta sitten vähän niinku kaipaa sitä ihan sellaista perus rehellistä heavy metal. Rehellistä heavy metallia, kyllä. Ja just se, että me ollaan esimerkiksi sitä ikäluokkaa sun kanssa, että me alettiin nopeasti kasvaa siihen, että alkoi niitä alagenreja tulee. Ja jossain vaiheessa mun mielestä niin kun ne alkoi mennä jo niin solmuun ja sekasin, että musta on jotenkin tosi nasta, kun jengi kysyy millaista musaa. Niin heavy metallia. Niin joo. Et se on niinku jotenkin niinku,
se on Ei niinku oo mitään- käsittäen sama kuin niin. ruisleipä. Niin, on, joo, kyllä. Ei oo mitään reindeer fucking post. Niin, siis Niin. ja just esimerkiksi toi Dark Riverissa kiinnitettiin huomiota, Joo. että et niinku tavallaan, että helvetin hyviä bändejä. Mm. Mutta jotenkin se semmonen, että sieltä olisi kuullut yhdelläkin bändillä, niin että olisi tullut sellainen tietynlainen selkeä riffi, joka alkaa. Tai niinku sellainen tietty kappale rakenne ja kliini laulu, niin ne loisit vähän poissaololla. Joo, se on just itse ainakin vähän niin kuin kaipailee sitä ihan perus kliinilaulua. Että just Joo. niin kuin tavallaan, että kun tänä päivänä se on se trendi on vähän toi Niin on. örinälaulu ja Joo, vähän Kertsit cleanillä ja... niin. Niin, just Niin. näin. Just näin. Tai sit just sekoitetaan molempia. Niin, Joo, kyllä. joo, just tää. Mutta ihan tuollainen perus No sitä on kohta tarjolla. Joo, kyllä. Vähän jaksaa autena vielä. Kyllä. Ja siis se, että heti kun tää korona helpottaa, niin keikoille. Kyllä. Et niinku, et sitä mä oon niinku, ei oo ikinä turhauttanut tulla treeneihin. Niin kuin sanoit, ollaan tehty kyllä hommia ihan perkeleesti. On. Mut mulla on koko ajan ollut mielessä se, että voi vitsi kun tätä pääsee soittaa ihmisille. Me niinku just, siksi tulit sinäkin esimerkiksi mieleen, että niinku vanhan heviäjän niinku pirtaa varmasti niinku tietyt riffit. Ja sit pakko sanoa, että jos esimerkiksi yhdessä kappaleessa niin kesto on vajaa 11 minuuttia. Siellä on vähän eeppistä louhintaa. Joka kertoo veljesvihasta. Niin kahdesta veljeksestä, jotka vihaa toisiaan. Niin ja jumalat päättää heidän kohtalonsa, niin tulee kylmät väreet, kun kertoo sitä story. Tuo on aika kyllä niin mielenkiinnolla odottamaan. Joo, kyllä. Varmasti hyvää settiä tulossa. Joo. Ja siitäkin biisi pakko sanoa, kun siinä on sellainen outro. Mietittiin, että jätetäänkö se pois, mutta se olisi laskenut se kesto muistaakseni alle 10 minuutin. Joo, se oli pakko laittaa. Se on pakko saada sinne, että se menee yli 10. Tämä yksi massiivinen biisi pitää olla. Kyllä. No se on tärkeää, joo. Niin. Semmoinen Dead and Ironin Rime of the Ancient Mariner. No joo, ehkä pikemminkin enemmän hakee tuolta Keeper of the Seven Keys. No se voisi olla. Niin joo, just että on... Osastolta. Kyllä. Joo, paitsi laulaja nyt ei ole heti pitää sanoa. Niin joo, ei. joo, kyllä. Mites nyt sitten, tietysti keikkarintama nyt lähtee yrittää heti vaan kun mahdollisesti. Itse ainakin huomannut, mitä nyt vähän bändien kanssa jutellut, niin kyllä sit on niin kuin, bändit on niin tuskastunut siitä, että kun ei pääs edes pienillekään keikoille oikein nykyään. Joo. Säälliksikään melkein niitä, ketkä kerkes just jonkun levy tuutata pihalle ja sit menee kaikki kiinni. Joo, ei voinut olla esimerkiksi Dark Riverissä, kun katsoi Marianas Restia, kun ne julkaisi just Loistavalle. Ja just sit kaikki meni kiinni. Näki äijistä, että ne veti niin tykin keikan. Niistä näki, että ne oli latausta tosi paljon. Mutta niinku tavallaan, tää on ollut taas hyvä aikaa muhitella siis näitä juttuja. Niin varmasti monella niin se, että tavallaan kun ei ole päässyt, niin sitten on päästy niin tekemään, rauhassa niin, tekemään ja Joo, pyörittelemään ideoita. Kyllä. On. Ja sitten näkee sen, että pakko sanoa, niin kuin Muistukoskelta on mukana, niin sovitukset ja kaikki sellainen, niin huomaa, oli kiva tulla mukaan, kun huomaa, että siellä on niin kuin ajatuksella tehty niitä juttuja. Pallotteluhan se tossa on. Joo. Ja sitten mikä on musta hyvä, että niinku biisit tulee Simolta, että mun mielestä se on niinku semmoinen demokratia on ihan niinku perseestä, että mun mielestä niinku yhden vision, että on niinku hyvä mennä hänen vision mukaan. Niin, tavallaan, että on niinku, jolla on se selkeä suunta, mitä lähdetään niinku menemään. Niin, kyllä. Et siellä ei ole mitään Janickersia. Saihan se sitten vetästi. Kyllä. Jos ette tiedä Janickers-juttua, niin käykää katsomassa tai kuuntelemassa Vesan podcastia Kasarilapset, niin sieltä saa vähän osviittaa sitten tästä Janickersista. Joo, mutta keikko siis heti vaan kun mahdollista. Toivottavasti syksyllä, loppusyksystä viimeistään Samspubissa Karhulassa, niin Joo. Samin baari on ollut kyllä niinku semmoinen, kun ajattelee, että sieltä on niinku Omnium Gatherum ja muut lähtenyt niinku, ja soittanut siellä niinku keikkoa, niin se on vielä siitä niinku hauska paikka, että sinne ei ihan mitä tahansa niinku shaibaa kehtaa lähteä vetää. Mut sit kun siellä niinku tavallaan löytää sen niitten Karhulan heavy-menninkäisten niinku suosioon kun pääsee, niin ja se oli hyvä Dark Riverissäkin muutamat tuli sanoa, että sulla on kuulemma nyt taas ihan oikeakin bändi. Ei noterannut, kun soitti kevyempää musaa, nyt oli niinku innossa. Nyt on niinku. Ei kai tässä sit sen kummempaa aletaan
päästetään pojat valmistautuu Joo, reenikeikalle ja mukava kun tulit. kiitokset, että pääsin tulemaan. Ja Ilman muuta. Ei muuta kuin lykkä til keikalle. Kiitos, kiitos. Joo. Tämä biisin nimi on The Ninth Wave. It's the